Never mind me. Mun mielestä voisi jakaa ihan vaan kaikille siitä, että näin. Kyllä, koska ei se oikeesti yhden puolella katsoa, että voittaja saa neljä. Hello! Ja sä hakkerit olla teurasta. Uhri. No niin. Topias, screenin alla. Jätä reppus tähän. Lähdetään tonne alas. Jaakko Okkotoisen. Puhusta hän harrastaa Suomen joutsenia. Kilpailu numero 5. Ole hyvä. Jussi hän oli, mikä se oli, fysioterapeutti, ne ei vaan kävele vammaa noin mun omiot, ehkä mä en kysymyksiä suunta. Fysioterapeutti, joka juuri kertoi, että hänellä on käsiä joka puolella, tai joka joku tällainen, se oli se ruokakeskustelu. Kiitoksia Jussi. Kipali on täällä. Kuusi, ole hyvä. Kilpailijoiden kuusi on Jari, hän on tunnettu blokkaaja. Hän harrastaa myöskin liikkulentoa ja sydänveren sukellusta. Hänellä on 13 aklaa. Mikä on lempilemmikkieläimesi? Keltainen. Kiitoksia. Kilpailijoiden 1, Miika. Mene käymään tuolla edessä. Tässä se on se. Näin, ja sitten saat mennä silleen, että yksi voi. Tässä Niko silleen loistaa. Mikrofonissa, kun te puhutte, niin käyttäkää ääntä. Saatte puhua siis, okei, se on varmaan Jaakko, joka puhkee tätä teidän suuhunne. Niin tai sitten uuden kuunnella. Nimenomaan paha poika. No niin, on se näin uunta sitten. Se on hauskaa, koska mä osin sitä. Siinä syyhän näin. Hyvä, yhden juttu jääkiekon kanssa. Kaiken näköiset pojat saa. Sitten teet käy tuolla noin. Hän on hyvä mahdollinen. Vielä kerran. Kiitos. Ihana Miika. Mä paras äijä. Äijissä äijin. Mahtavaa. Sitten mennään eteenpäin. Seuraavaksi on vuorossa yleisön suosikki. Hänet on valittu puhelin äänestyksellä, jonka tuotto lahjoitetaan kokonaisuudessaan Helsinki Prideille.